Tšekin viimeinen mahdollisuus tässä ottelussa tulla tasoihin ja viedä jatkoajalle tämä peli. Ruotsi vie aloituksen ja sitten alkaa viimeinen Tšekki-vyöry. Sekunnit kuluvat. Tšekki pitää kiekko maalin takana. Oma Tšek ja sieltä tulee sieltä iskee puolustaja Karel Rahunek. 8 sekuntia ennen ottelun varsinaisen peliajan päättymistä. Karel Rahunek lyö pelin tasoihin. Oolala, mikä ottelu! Moskovan Dynamon 30-vuotias puolustaja räjäyttää pankin. 8 sekuntia ennen loppua Ruotsi vie aloituksen, mutta Tšekki riistää kiekon. Ja mikä ottelu! Sieltä tulee! Onko se Voracek, joka tarjoilee siihen paalupaikalle? Karel Rahunek iskee ranteet lukkoon ja antaa tulla niin, että koko Tšekki-orkesteri hullaantuu täydellisesti. Peli on tasan paikoillaan. Lukas Kaspar aloittaa. Pisti Pekka Rinteelle längistä sisään. Mikä on Kasparin ratkaisu nyt? Ja Kaspar uittaa häkkiin! Lukas Kaspar uittaa häkkiin! Jonas Gustafssonin jalkojen välistä on kova kaveri tämä 24-vuotias Kärpissä pelannut pelaaja. Taas aloittaa ja taas laittaa kiekon maaliin. On siinä kova kaveri. 6 vuoden takainen San Joseen ykkösvaraus näyttää ja kiittää, että hänet valittiin joukkueeseen. Sieltä se liruu tolpan kautta ja sitten ruotsalaisvastaus tulee tässä. Ruotsalaisvastaus tulee tässä. Linus Umark ja kuljettaa ja lataa kyllä komeasti. Lataa komeasti ohi Tomas Vokounin. Se oli jäätä. Samassa järjestyksessä menee. Marek harhautteli ja veivasi. Ja silloin Pekka Rinteen ohi kiekko pompasi tolpan kautta. Mikä on Marekin ratkaisu nyt? Komea on! Komea on! Marek iskee toisen maalin. Marek iskee toisen maalin. Ja nyt on kova paikka. Nyt on kova paikka Ruotsilla. Toni Mortenssonin on pakko iskeä häkkiin. Vielä kerran Jan Marek. Reilu vuoden takainen Venäjän liigan maalikuninkuuden voittaja. Ja sitten on Toni Mortenssonin pakko tehdä maali. Tšekki johtaa tätä rankkarikisaa. Mortensson vastaa Vokoun ja Mortensson! Ja Tšekki menee loppuotteluun. Sitten vuoden 2006 ja jälleen se voittaa rankkarikilpailun. Jälleen se voittaa rankkarikilpailun. Se voitti puolivälierissä Suomen rankkareilla. Se voitti Suomen välierissä rankkareilla. Lukas Kaspar ja Marek iskivät kiekon maaliin. Ei tarvittu Klebisiä tällä kertaa. Vuonna 2001 välierissä Prohaska, Ujcik onnistuivat. Jörgen Jönsson onnistui. Ei riittänyt Ruotsille. Ja näin Vladimir Ruzicka viimeisenä valmentajavuonnaan katsoo kuinka Toni Mortenssonin ratkaisu epäonnistuu. Tomas Vokoun Tšekki-maalilla torjuu vuoden 2005 maailmanmestaruuskilpailujen paras maalivahti. Ja lähellä on, ettei sama titteli tule täällä, jos Tšekki vielä loppuottelussa pystyy sitten homman hoitamaan. Mutta nyt se on tehnyt sen, mitä joukkue on hakenut kipeästi.